Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa kriisirahoitusinfoyritykselle webinaariin. Minun nimeni on Mirella Mellanmaa, Business Tampereen viestinnästä ja toimin tässä webinaarissa teknisenä moderaattorina. Lisäksi meillä on chat-moderaattoreina Business Tampereen Noora Vaaraniemi sekä Tommi Uitti, jotka poimivat chatista esille nousseita kysymyksiä. Tänään meille avaussanat tulee esittämään Niina Immonen Business Tampereelta. No niin, oikein hyvää aamupäivää kaikille. Mä olen Immosen Niina ja toimin yrityskehityksestä vastaavana johtajana Business Tampereessa. Lämpimästi tervetuloa teille kaikille mukaan tähän webinaariin. Tämä kriisirahoitusinfo järjestetään yhteistyössä Business Tampereen, Pirkanmaan ELY-keskuksen, Business Finlandin, Pirkanmaan yrittäjien ja Tampereen kauppakamarin kanssa. Lisäksi tässä infossa ovat mukana myös Tampereen kaupunki ja Pirkanmaan TE-toimisto. Osallistujia tässä webinaarissa on mukana noin 200 henkilöä ja myös YouTube-kanavan kautta on osallistujien mahdollista tulla mukaan. Webinaarin aikana osallistujien mikrofonit pidetään suljettuna, mutta kysymyksiä ja kommentteja voitte jättää chat-kanavan kautta. Ja lisäksi niitä on vastaanotettu ilmoittautumisen yhteydessä. Webinaarin aikana pyrimme vastaamaan mahdollisimman moneen kysymykseen ja kysymykset ja vastaukset kootaan myös Business Tampereen verkkosivuille tämän webinaarin jälkeen. Webinaari etenee niin, että aloitussanat meille lausuu kauppakamarin apulaisjohtaja Markus Jölund, ja tämän jälkeen me kuulemme Finveran, Business Finlandin ja Pirkanmaan ELY-keskuksen puheenvuorot kriisirahoitukseen liittyen. Näiden puheenvuorojen jälkeen olemme varanneet 15 minuuttia aikaa kysymyksille. Näiden kysymysten jälkeen siirrymme yksinyrittäjien tukea liittyvään osioon, niin että Riku Immonen Pirkanmaan TE-toimistosta kertoo ensin yksinyrittäjän työttömyysturvaan liittyvistä kysymyksistä, ja tämän jälkeen Irene Impiö Tampereen kaupungilta kertoo yksinyrittäjän tukeen liittyvistä asioista. Rikun ja Irenen jälkeen on varattu jälleen aikaa 15 minuuttia kysymyksille. Webinaarin päättää Pirkanmaan yrittäjien toimitusjohtaja Pasi Mäkisen puheenvuoro Pirkanmaan yhteisestä yrittäjille suunnatusta kriisipalvelusta. Oikein hyvää seminaaria ja webinaaria kaikille osallistujille. Kiitoksia oikein paljon Niinalle. Joo, mennään sitten suoraan eteenpäin. Eli ensimmäisenä meillä onkin puheenvuorossa sitten Markus Sjölund Tampereen kauppakamarista kertomassa uusimmista selvityksistä koronan vaikutuksista yrityksille. Joo, huomenta vaan munkin puolesta kaikille. Markus Sjölund Tampereen kauppakamarista. Ja me ollaan kauppakamarissa seurattu pandemian etenemistä talouteen hyvin tarkasti meidän jäsenyritysten kautta, ja 2 viikkoa sitten ensimmäiset 500 yritystä kertoi meille tilanteesta, ja nyt uusittiin se tuossa viime viikolla 2 viikon jälkeen, ja oikeastaan tilanne on vakava, siitä ei ole kenellekään epäselvyyttä, ja heti jos mennään vaikka slideshowissa eteenpäin kalvulle 4, niin nähdään, että tämä pandemia tulee koskettaan koko yrityskenttää, ja siinä ei ole tapahtunut sinänsä mitään muutosta. Eli lähes jokaisen yrityksen liiketoimintaan tällä nyt on vaikutuksia. Ja sitten jos mennään eteenpäin, niin kun kysymystä tarkennetaan siihen liikevaihtoon, niin sitten nähdään, että tilanne on heikentynyt parin viikon sisällä jonkin takaa aika merkittävästi, ja sitten jos mennään yksi kalvo eteenpäin, niin nähdään, että seuraavan 2 kuukauden aikana niin oletukset on, että se tilanne valitettavasti heikkenee edelleen. Ja taas jos mennään eteenpäin, niin oikeastaan toimialoittain tarkasteltuna, niin huomataan se, mikä on valtakunnallisestikin selvä, niin se pätee myös tänne Pirkanmaalle, että tuo kauppa pois lukien
päivittäistavarakauppa ja sitten majoitus- ja ravitsemusala sekä tällaiset erilaiset palvelut, jotka eivät tuon asiantuntijapalveluluokkaa, niin heillä se tilanne on kyllä erittäin vaikea tällä hetkellä. Ja jos mennään eteenpäin, niin yrityskoon mukaan tarkasteltuna nähdään myöskin, että sama pätee Pirkanmaalla kuin valtakunnallisesti, että nuo pienimmät yritykset on nyt niin kuin vaikeimmassa tilanteessa. Ja jos mennään eteenpäin, niin sopeutustoimista sen verran, että siinäkin tilanne on 2 viikon aikana heikentynyt. Nyt jo 40% yrityksistä kertoo, että jonkinlaisia sopeutustoimia pitää tehdä. Ja kun mennään eteenpäin, niin nähdään, että seuraavan 2 kuukauden aikana semmoinen 60% ilmoittaa, että jonkinlaisia sopeutustoimia varmasti tehdään henkilöstömäärään valitettavasti. Ja eteenpäin, niin kun tarkastellaan sitten yritysten kokoluokkaa, mietitään noita sopeutustoimenpiteitä, niin tietysti huolestuttavaa on se, että tuolla isommissa yritysluokissa niin noi palkit on aika suuria, eli varmaan vielä ikäviä uutisia on tulossa. No, sitten jos mennään eteenpäin ja tarkastellaan konkurssiriskiä, niin siinä nyt ei sinänsä hirveästi muutosta tapahtunut. Se kävi tässä kriisin alkuvaiheessa, kun ensimmäiset liikkumisrajoitukset julistettiin, niin selväksi, että keitä se koskettaa. Ja se koskettaa juuri niitä päivittäiseen kuluttajiin luottavaa liiketoimintaa, jonka liikevaihto ja kassavirta oikeastaan pysähtyi sitten saman tien. Tietysti hyvä, että tämä nyt ei ole sinänsä kasvanut, mutta tuo 37%, niin jos sitä miettii ja yleistää laajemmin yrityskenttää ja miettii, että mitä se voi olla absoluuttisena lukuna ja kappalemäärinä, niin se on tietysti semmoinen, että sen ei voi niin kuin antaa toteutua. Ja kyllähän tietysti valtiovalta ja kaikki toimijat tässäkin webinaarissa niin tekee sitten toimenpiteitä, että semmoista aaltoa ei tultaisi näkemään. Ja jos mennään eteenpäin, niin oikeastaan ihan selvää, että pienemmissä yritysluokissa niin se riski on erittäin kohonnut ja isommilla yrityksillä on sitten vähän enemmän resilienssiä tähän tilanteeseen. Yhteenvetona ehkä tästä kyselystä voi todeta sen, että kaikkien huulilla on tietysti se kysymys, että kuinka kauan tilanne jatkuu ja minkälaiseen maailmaan me palataan tämän pandemian vähän hellittäessä, että jos mietitään vaikka majoitusravitsemusalaa ja siihen linkittyvää tapahtumateollisuutta, niin se, että jos me ollaan tilanteessa, jossa rajoituksia puretaan, mutta väestössä kuitenkin virusta edelleen esiintyy, niin lähteekö ihmiset enää samalla lailla, onko he kiinnostuneita tulemaan ravintoloihin ja tapahtumiin, jos se on ehdottoman pakko. No sitten kaupan, erityisesti erikoiskaupan osalta, 2008 finanssikriisissä huomattiin se, että sellaisetkin kuluttajat, joiden talous ja toimeentulo on sinänsä niin, ja työpaikka on sinänsä niin kuin turvattu, niin hekin lopetti kuluttamisen, aloitti säästämisen. Ja nyt jos mennään sitten sellaiseen tilanteeseen, että aletaan varautumaan ja mahdollisesti pandemian toiseen aaltoon, niin sillä on sitten edelleen merkityksiä, varsinkin erikoiskauppaan. No sitten oikeastaan edes eteenpäin voidaan mennä kalvoilla. Niin ja vielä näistä joustoista ja keinoista, mitä yritykset on käyttänyt, niin kaikki verottajan myöntämät ja pidemmät maksuaikat on suosittu, ja ne, joilla on mahdollisuus neuvotella pankkien kanssa, niin on myös käyttänyt sitä hyödyksi, ja myöskin esimerkiksi Business Finlandin rahoitusta on haettu aktiivisesti. Mennään vaan eteenpäin. No, kauppakamari on esittänyt toimenpideehdotuksia ja näitä varmasti viedään eteenpäin esimerkiksi kehysriihessä. En näitä käy sen kummemmin läpi, mutta ehkä tuohon kohtaan 5, niin käynnissä olevat toimenpiteet on hyviä, mutta niiden mittaluokkaa pitää kyllä tarkastella edelleen, että onko ne riittäviä. Ja se, että pankkien pääoma- ja likviditeettivaatimusten niin kuin väliaikaisesti alennettiin, niin se oli hyvä juttu, mutta edelleen niitä suoria
suoria yritystukia, niin niistä tulee toivomuksia ja todetaan, että niitä tarvitaan. Että se, että jos sitä tukea pitää käyttää vaikka kehittämishankkeisiin, niin se on ihan hyvä, mutta kaikilla yrityksillä niin se innovointikyky voi olla vähän alhainen, kun se huoli siitä päivittäisestä toimeentulosta ja työntekijöiden toimeentulosta on vähän niin kuin koetuksella. Ja ehkä viimeiseksi vielä sitten voisi todeta viimeisellä kalvolla, että kauppakamari palvelee normaalisti. Meidän vienti- ja ulkomaankaupan asiakirjat on saatavilla sähköisesti. Niistä voi todeta, että maaliskuussa niitä on mennyt ihan normaalin tapaan, eli Pirkanmaan vientiteollisuus edelleen tekee tuotteita ja niitä menee maailmalle. Ja sitten lisää tietoa meidän nettisivuilta. Mutta kiitoksia omasta puolesta ja kovasti vaan tsemppiä kaikille tähän vaikeaan tilanteeseen. Kiitoksia oikein paljon Markus Sjölundille tästä esityksestä. Ja mennään ohjelmassa eteenpäin. Eli seuraavana meillä on Juha Ketola, joka tulee Finnverasta kertomaan ajankohtaisista ohjeista, takausinstrumenteista ja palveluista. Hyvää huomenta Finnverasta. Juha Ketola ja tässä lyhyesti kerron Finnveran palveluista tässä koronatilanteessa. Mennään vaan materiaalissa eteenpäin. Ja muistutan ihan alkuun tätä, jonka jo muutama viikko sitten ministeri Lintilä lanseerasi, että Finnvera takaa, pankit jakaa, eli tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä me Finnverassa käsittelemme ainoastaan takaushakemuksia, eli suoria lainoja ei tällä hetkellä myönnetä. Ja takauksissakin prioriteetti on tietysti korkealla näissä akuuteissa käyttöpääomatarpeissa, eli muut hankkeet, rahoitustarpeet, jos niitä on, niin joutuu vähän nyt joustamaan aikataulussa. Mennään eteenpäin. Yleisistä periaatteista rahoituksen suhteen niin Finnverassa kuin tuntuu olevan myös kaupallisien rahoittajien eli pankkirintamalla hyvin vahvasti se, että saadakseen lisärahoitusta yrityksen toiminnan on pitänyt olla kannattavaa ennen tätä koronasuhdannetta. Esimerkiksi viimeiset tilinpäätökset ja katsotaan, että on sillä tavalla tehnyt tulosta eikä ole ylivelkaantunut. Aina kun myönnetään uutta rahaa tähän kassan vahvistukseksi, niin lähtökohta on, että sillä uudella rahalla ei makseta pois vanhoja lainoja. Eli olemassa oleville lainoille lyhennyslykkäykset ja muutenkin jäädytetään jo kassan hallinnan kannalta. Lähes kaikki yritykset ovatkin jo pyytäneet lyhennyslykkäyksiä ja keskustelleet maksuohjelmista myös muiden rahoittajien, kuten rahoitusyhtiöiden kanssa. Ja kun rahoitetaan uutta tai tehdään muutoksia maksuohjelmiin, niin lähtökohta Finnverassa on, että kaikki rahoittajat toimivat samalla lailla. Meillä on joitain rajoituksia, jotka tulee ihan Finnvera-laista, eli toimialoja, joita emme voi rahoittaa, on maatilatalous, metsätalous ja rakentamisen perustajaurakointi, eli kansankielellä gründaus. Ja sen lisäksi varsinainen rahoitussijoitus- ja vakuutustoimiala on meidän rahoittamisen ulkopuolella. Mennään eteenpäin. No ensimmäinen asia kassanhallinnan kannalta on tietysti aina yrityksissä katsoa, että mitä on se ulos menevä raha. Ja kun puhutaan rahoituksesta ja lainoista, niin ensimmäinen mitä tulee tehdä on tietysti tuoda kassaan lisää puskuria sopimalla lyhennysvapaajaksoista rahoittajien kanssa. Ja kun Finnvera on takaamassa yrityksessä olevaa lainaa, niin silloin se asiointi tapahtuu sen oman pankin kautta ja pankit hakee yrityksen puolesta sen Finnveran hyväksynnän siihen maksuohjelman muutoksiin. Kaikki pankit suhtautuu tällä hetkellä varsin myönteisesti 3-6 kuukauden maksujärjestely maksuvapaisiin, lykätään lyhennyksiä eteenpäin. Ja Finnverassakin on otettu linja, että aina 12 kuukauden lyhennysvapaat on ihan myönnetään automaattisesti. Ja jos taas on Finnverasta suoraa lainaa, niin silloin, kun niitäkin yrityksiä on, niin kannustan tuohon meidän sähköiseen asiointiin. Sitä kautta pyytää lyhennysvapaat, niin hoituu kaikista nopeiten niin yritykseen kuin meidänkin kannalta. Ja lyhennysvapaan aikanahan maksetaan vain korot ja kulut.
No sitten kun tarvitaan lisää rahoitusta, niin seuraavalla dialla mennään näihin Finnveran tarjontaan tällä hetkellä. Meillä on 4 eri linjaa, voisi sanoa, että 2 eri pääprosessia. Alkutakaus ja PK-takaus pienempiin rahoitustarpeisiin silloin, kun rahoitustarve on kerralla enintään 150 000. Nämä instrumentit meillä on ollut käytössä jo ennen koronakriisiä. Ja niin alkutakauksessa kuin PK-takauksessakin yritys asioi suoraan oman pankin kanssa. Meillä on kaikkien pankkien kanssa puitesopimukset ja meillä on sovittu hyvin nopeat prosessit, eli nuo alkutakaus ja PK-takaus, eli enintään 150 000 asti Finnveran takausosuus, 80%, on hyvin nopea pankin kautta haettaessa. No, jos tarve on enemmän kuin 150 000, niin meillä on tämmöinen nopeutettu käsittely, puhutaan fast trackista, aina 1 000 000 euron pankkilainaan asti Finnveran 80% takaus. Ei oteta Finnveraan mitään vakuuksia, nopeutetaan käsittelyä ja toteutusprosessia. Ja siinäkin niin, että ensiksi yritys asioi omassa pankissa, mutta sen jälkeen tekee Finnveran sähköisessä asioinnissa hakemuksen ja mainitsee tuon fast track. Pankit osaa ohjeistaa tuosta ja myös meidän hakemussivuilla sähköisessä asioinnissa on tarkemmat ohjeet. No sitten jos 1 000 000:kaan ei riitä tai rahoitustarve on joku muu kuin velkakirjaluotto, niin niistä sähköisessä asioinnissa hakemus Finnveraan ja tietysti neuvottelut omassa pankissa käyntiin. Ja suurten yritysten rahoitukseen meillä on ylärajana tällä hetkellä, että yrityskohtaisesti tai konsernikohtaisesti Finnvera voi rahoittaa koronakäyttöpääomaa enintään 30 miljoonaan asti. Ja tuossa kun lähdetään miljoonat kasvamaan, niin takausprosentti myös sitten tippuu niin, että tuohon suurimmissa tarpeissa ollaan 50% takaamassa. Ja sitten vielä viimeiseen oikeastaan tämmöinen muistilista. Silloin kun yritys lähtee asioimaan rahoittajien, pankin tai Finnveran kanssa, niin on hyvä, että on muodostettu tilannekuva itselle, että missä tilanteessa se yritys on tällä hetkellä. Mikä oli tilanne ennen tätä koronasuhdannetta ja miten tämä koronasuhdanne on vaikuttanut, mitä toimenpiteitä yrityksessä on tehty ja mitä mahdollisesti vielä tullaan toteuttamaan, ja sitten ihan kassavirtaennuste. Eli nähdään se, että mitkä on ne pakolliset kulut kuukausitasolla. Sen jälkeen yhteys pankkiin, mahdolliset maksuohjelmajärjestelyt ja sitten mahdollinen lisärahoitus, mikäli laina on se oikea lääke. Tässä lyhykäisyydessä ja viimeisellä sivulla vielä oikeastaan muistutan, että Finnveran aina ajantasalla oleva tieto löytyy tällä hetkellä tuolta meidän ulkoisilta nettisivuilta ja meidän puhelinpalvelu myös palvelee, jos lähinnä teknisissä ongelmissa, jos tuota hakemusta tehdessä tulee jotain. Tässä tiiviisti Finnveran tarjonta. Kiitoksia oikein paljon, Juha Ketola. Ja mennään ohjelmassa sitten taas eteenpäin. Seuraavaksi meillä on puheenvuorossa Jukka Kohonen Pirkanmaan ELY-keskuksesta. Ja Jukka kertoo ajankohtaisista ohjeista sekä rahoituksesta. Hyvää huomenta, Jukka Kohonen Pirkanmaan ELY-keskus. Mennään vaan eteenpäin tuohon ihan vaikka siinä vielä seuraava sivu. Viime kerralla, kun käytiin pari viikkoa sitten, niin oli vähän erilainen summa tuossa tiedossa siinä ensivaiheessa, eli puhuttiin 50 miljoonasta, nyt se on muuttunut 200 miljoonaan, joka ELY-keskuksille on myönnetty. Se on niin sanottua kansallista tukea, ja se on yhdessä potissa niin, että sitä ei ole eri ELY-keskuksille tiputettu erillisrahoitusta. Ja tämän hetken tilanne meillä on se, että meillä on tullut jo tähän aamuun mennessä yli 9000 hakemusta, ja siitä sitten karkeasti arvioiden Pirkanmaan osuus on noin 10%. Ja jos nyt kuvailee tai miettii sitä, että mikä suhde, että riittääkö tuo 200 miljoonaa, niin nyt nämä sisällä olevat hakemukset on enemmän kuin tuo 200 miljoonaa. Niin ei nyt tarvitse olla kovin suuri ennuste, jos ajattelee siihen, että
kehysriihessä ELY-keskuksille varmaan tulee myöskin niin kuin lisärahoitusta sitten, että voidaan vastata tuohon kysyntään. Kysyntä sinänsä on ollut sillä, että se on ollut tasasta noin 1000 plus miinus per päivä taso. Ollaan päästy tekemään ensimmäisiä päätöksiä eilen vasta ja nyt sitten kone alkaa laulamaan siltä osin. Vielä ei olla siinä tahdissa, että saataisiin kaulaa kiinni, vaan kyllä enemmän vielä tulee suhteessa päivittäin sisään, mitä päätöksiä pystytään tekemään. Meillä on, kuten viime kerrallakin sanoin, niin meillä oli tuo tilanneanalyysi, jossa se tuo maksimiosuus on 10 000 euroa, ja sitten tämä kehittämistoimet, jossa maksimiosuus on tuo 100 000. Alkutilanne näytti siltä, että hakemuksia tuli enemmän tuohon lukumääräisesti tuohon kehittämistoimiin. Nyt tilanne on tasoittunut sillä, että nyt suurin osa näistä hakemuksista painottuu tuohon tilanneanalyysiin. Se on varmasti ihan järkevä asia, että saa sen tilannekuvan siinä niin kuin haltuun. Meillä on tuonne ELY-keskus.fi-sivuille tullut huomattavasti parempi ohjeistus kuin tuossa alkuvaiheessa, jolloin meille tuli vähän päällekkäisyyksiä sillä, että siellä oli nämä perinteinen kehittämisavustus lomake, ja nyt se on poistettu sieltä, että nyt ei pääse hakemaan mitään muuta kuin tätä häiriörahoitusta meiltä ja sähköinen haku. Ja meillä on myöskin sillä tullut noita hakemuksia tai tarkoitettu varmaan asiakkaat hakemukseksi, ja ne on ottanut suoraan yhteyttä ELY-keskukseen. Meillä on siellä semmoinen asiointilomake ja ajatelleet, että se riittää se asiointilomakkeen lähettäminen, ja sitten me ollaan jouduttu tai saatu ohjata niitä sitten edelleen tuohon sähköiseen hakuun. Meillä on ELY-keskuksille avattu yhteinen puhelinpalvelu, ja se päivystää päiväsaikaan, ja nyt täytyy sanoa, että se on valitettavan ruuhkautunut tähän mennessä, että me saadaan ehkä päivätasolla tuommoinen 30% puheluista purettua, että ei olla vielä siinä tahdissa, mikä pitäisi olla. Sama liittyy tuohon Yritys Suomi-palvelupuhelimeen, että siellä samoissa lukemissa mennään, että kysymyksiä tulee valtava määrä. Sitten meillä on tuo poikkeusrahoitusta varten avattu myöskin tuo sähköpostiosoite, sillä poikkeusrahoitus.ely@elykeskus.fi, niin sinne sitä pyritään purkamaan nyt sitten myöskin niin kuin puhelinpalvelun ja varsinaisen työajan ulkopuolellakin, että päästäisiin asiakkaille antaa mahdollisimman nopeasti nuo vastaukset, mitä tähän liittyy. Me ollaan tunnistettu kyllä se, että asiakkaat, jotka meidän kanssa asioi normaalisti, niin tuntee ehkä vähän paremmin tämän meidän toimintatavan kuin nyt sitten taas tämä uusi joukko, jossa suurin osa on meille entuudestaan tuntemattomia yrityksiä, niin siinä me joudutaan vähän hakemaan puolin ja toisin niin kuin samantyyppistä kieltä niin kuin toistemme kanssa. Tässä oikeastaan tärkeimmät sillä, että tuossa seuraavalla sivulla löytyy meidän näitä lisätietoja näistä web-osoitteista ja oikeastaan tässä kaikki tällä kertaa. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon Jukalle. Seuraavaksi meillä on vuorossa Siini Kahilaniemi ja hän on Business Finlandilta ja tulee kertomaan ajankohtaisista palveluista ja rahoitusinstrumenteista. No niin, tervehdys vaan minunkin puolesta. Olen siis Siini Kahilaniemi ja olen Pirkanmaan alue vastaava täällä Business Finlandilla. Mennään vaan eteenpäin. Ja vielä.
Edellisessä webinaarissa keskusteltiin tarkemmin noista meidän rahoitusinstrumenteista, jotka silloin oli olleet käytössä ja julkaistu, ja ne on varmaan monelle voi olla jo tuttuja, mutta lyhyenä kertauksena se, että meillä on siis kuten Elylläkin kaksi rahoitusmuotoa, eli tämä esiselvitysrahoitus, missä se tuen maksimimäärä on 10 000 euroa ja sitten tuo maksimissaan 100 000 euron kehittämisavustus. Ja ne on samanlaiset ELY-keskuksen kanssa, eli tukiprosentti on sen 80 ja de minimis ehtoista rahoitusta on, niin siinä lyhyenä kertauksena, vaikka en tässä esityksessä niihin enää niin tarkemmin menekään, mutta niistä löytyy hyvin selkeästi tietoa meidän häiriötilannerahoituksen nettisivuilta ja myös siitä edellisen webinaarin tallenteelta. Ja ajankohtaisista asioista sen verran, että tuossa nyt viime perjantaina ja lukemat on siitäkin jo muuttunut melko paljon, nyt ollaan varmaan tuolla yli 800 000, mutta viime perjantain viralliset luvut, että hakemuksia on 6500 tullut ja rahoitusta oli siihen mennessä myönnetty tuommoinen 80 miljoonaa. Ja hylkäyksiä niistä oli semmoinen 14%. Ja Pirkanmaan osalta hakemuksia on noin 1500 ja kutakuinkin puolet ja puolet sitä kehittämisavustusta ja esiselvitysrahoitusta. Ja tuosta työnjaosta Business Finlandin ja ELY-keskuksen välillä, niin erona siihen, mitä edellisessä webinaarissa oli tietoa, niin sen jälkeen muuttunut sen verran, eli tosiaan 1-5 henkilöä työllistävät yritykset hakee tuolta ELY-keskuksesta ja 6-250 henkeä sitten meiltä Business Finlandilta, mutta jos hakemus on ennen noita päivämääriä tullut tai muuten, niin siitä ei kannata huolehtia. Ne hoidetaan kyllä siellä sitten, mihin ne on silloin lähetetty. Sitten näistä haasteista, mitä noissa hakemuksissa, mitä nyt on ehditty käsittelemään ja mitä on sisällä, niin hyvin ymmärrettävästi de minimis rahoituksen ehdot ja rajoitteet ei ole tuttuja. Niistä pyritään viestimään mahdollisimman selkeästi ja kertomaan esimerkkejä, että mitä sillä saa tehdä ja mitä sillä ei saa tehdä. Ja koitan tässä nyt ihan lyhyesti vielä kertauksena sanoa sen, että de minimis rahoitus, niin sitä ei voi käyttää jakeluverkkojen rakentamiseen, eli esimerkiksi verkkokaupan toteuttamiseen, mutta niitä voi suunnitella kyllä sillä rahoituksella. Eli suunnittelukustannukset on ok, mutta toteuttaminen ei. Investointeja tällä ei voi tehdä, se ei ole käyttöpääomaa, ja sitten paljon noissa hakemuksissa näkyy näitä myynnin ja markkinoinnin kuluja, niin suoria myynnin ja markkinoinnin kuluja ei voida hyväksyä, mutta myyntistrategian kehittämistä ja markkinoinnin suunnittelua ja muuta sellaista, niin semmoiset soveltuu kyllä tähän rahoitukseen. Ja tässä vielä muistuttaisin siitä, että meillä siellä häiriötilannerahoituksen nettisivuilla on semmoinen usein kysyttyä osio, minne on koottu sellaisia asioita, jotka eniten herättää keskustelua ja kysymyksiä, ja siellä on vastauksia. Siellä on esimerkiksi tuo verkkokauppa on ollut semmoinen asia, mikä on paljon herättänyt ihmetystä ja kysymyksiä, niin siellä on esimerkkejä ja sitten vielä linkkejä, missä on yksityiskohtaisia malleja, että minkä tyyppisiä asioita esimerkiksi voi hankkeeseen sisällyttää, että se tähän rahoitusehtoihin käy, ja sitten minkä tyyppisiä ei sitten sinne pysty sisällyttämään. Mutta se kannattaa käydä vilkaisemassa, ja sitä päivitetään koko ajan, sitä sivustoa, ajantasainen tieto löytyy sieltä. Sitten hakemus on niin meidän mielestä, vaikka meillä on ehkä hieman subjektiivinen näkemys, mutta myös asiakaspalautteen osalta tullut tiettäväksi, että hakemuslomake siellä meidän asiointipalvelussa, missä nämä hakemukset siis tehdään, niin se on helppo ja yksinkertainen, ja siellä on hyvät ohjeet sen täyttämiseen. Ja
Toki käsittely on nopeaa, jos siellä ei hirveästi tarvitse täydennyspyyntöjä pyytää, mutta aina on mahdollisuus täydentää ja korjata sitä hakemusta. Eli siitä ei kannata huolehtia, että jos ei kerralla saa täydellistä hakemusta tehtyä, niin sitten ei rahoitusta myönnetä, vaan että aina on mahdollisuus sitä täydentää ja sitten niitä kyllä pyydetään sitten lisäselvityksiä, jos käsittelijälle jotain jää epäselväksi. Ja semmoinen, mikä päivitys on nyt sitten tullut, on vielä semmoinen, että mikäli yritys haluaa valtuuttaa esimerkiksi konsultin tekemään hakemuksen, niin sitten vaikka meillä päälinjaus on, että liitteitä noihin hakemuksiin ei liiemmälti pyydetä, mutta tällainen yrityksen allekirjoittama valtuutus konsultin toimeksiannosta vaaditaan sitten liitteeksi tässä kohtaa. Eli siinä ehkä niin kuin tuoreimmat kuulumiset ja tavoitteena olisi, että toukokuussa saataisiin tämä rahoituskokonaisuus käsiteltyä, mutta katsotaan, kuinka homma etenee. Voi laittaa seuraava. En näitä käy sen tarkemmin läpi, mutta kertauksena, eli aina hakemukset siellä meidän asiointipalvelussa. Tässä materiaalissa on sinne suora linkki. Sitten kysymykset poikkeusrahoitus@businessfinland.fi ja puhelinpalvelu ja se häiriötilannerahoituksen nettisivu. Ja ei kannata kysyä ja kuormittaa jo valmiiksi ruuhkautunutta organisaatiota kysymyksillä siitä, että milloin hakemus käsitellään. Sitä pystyy itse seuraamaan sieltä asiointipalvelusta heti, kun sille asialle jotain tapahtuu. Ja yhteyttä kannattaa muissa asioissa ottaa, että meillä tosiaan nämä muutkin kuin häiriötilannerahoitukset niin toimivat normaalisti, eli T&K-rahoitus ja muu toiminta, niin jos niihin liittyen on kysyttävää joko käynnissä olevista projekteista tai tulevista suunnitelmista, niin kannattaa olla yhteydessä. Tsemppiä kaikille eteenpäin. Kiitoksia oikein paljon Sinille. Seuraavaksi käydäänkin sitten näiden chatissa nousseiden kysymysten kimppuun ja nimenomaan niiden kysymysten, jotka nyt tässä vaiheessa koskee näitä rahoitusinstrumentteja, mitä tässä nyt on ehditty käymään läpi. Ja näitä kysymyksiä meillä on käsittelemässä tosiaan Business Tampereelta sitten Noora ja Tommi. Hyvää huomenta kaikille. Tommi Juitti täällä Business Tampereen asiantuntija ja tänään toimin tässä chattimoderaattorina. Kiitoksia. Teiltä on tullut oikein paljon kysymyksiä tänne jo jonkun verran etukäteen ja nyt erityisesti tämän keskustelun esitysten aikana. Poimitaan täältä järjestyksessä nyt kaikkia kysymyksiä, ehkä ei vastata, mutta otetaan tässä nämä yleisimmät ja kriittisimmät kysymykset. Mennään tässä järjestyksessä. Ensin muutama kohdistettu kysymys Finnveralle. Onko takausten osalta saatavilla nyt poikkeusajan helpotusta? Mitä jos yrittäjällä ei ole tuota 20% takausosuutta? Ovatko pankit tyytyneet 80% takausosuuteen? Tällainen Finnveralle. Joo, kyllä tietääkseni tällä hetkellä on järjestynyt tuolla 80%, ja se on Finnverassa tällä hetkellä se teoreettinenkin maksimi, eli ei mahdollista laki tässä vaiheessa korkeampaa takausprosenttia. Tietysti se jää aina yrityksen ja pankin väliseksi sitten sopia se, että mitä sille 20% tulee vakuudeksi. Selvä juttu. Ja tähän Finnveralle myöskin toinen kysymys. Mä kysyn täältä ihan sanatarkasti, niin menee oikein. Eli Finnveran siltarahoituksen ilmeisesti ei saa maksujärjestelyjä sovittua. Eli jos Business Finland maksaa tuen sulkutilille, niin sillä on siltalainaa lyhennettävä. Muu ei onnistu. Onko tähän mitään muutosta tulossa? No, nuo on erittäin harvinaisia tapauksia sinänsä, että kannattaa niistä olla yhteydessä meille ja tuonne laittaa sähköisessä asioinnissa maksuohjelman muutospyyntö. Mehän ei tällä hetkellä siltarahoitusta avustuksiin edes tehdä, koska avustukset maksetaan etupainotteisesti, eli tuo niin sanotulta ajalta ennen koronaa tuo tilanne tietysti. Selvä. Kiitoksia. Tässä voidaan vielä, jos tulee noihin joku jatkunopea kysymys Finnveralle, niin vielä voitte sinne chattiin yrittää laittaa, mutta hypätään tässä seuraavaksi ELY-keskukseen suunnattuihin kysymyksiin.
Samaan projektiin voi hakea avustusta vain kerran, mutta voiko yritys saada sitä rahoitusta kahteen eri kehityspolkuun? Tästä ei sanota selkeästi ELYn ohjeissa, ja tässä varmaan viitataan siis, että voiko hakea myöskin sekä Business Finlandiin että ELYyn. Ja tämä varmaan Jukka Kohoselle nyt ensisijaisesti. Kyllä joo, Sini voi varmasti kompata tätä, mutta häiriörahoitusta sillä, että yksi per yritys tässä vaiheessa jommasta kummasta. Ja sitten jos on niinku muita kehittämistarpeita, niin meillä on kuitenkin nämä meidän normaalit rahoitusinstrumentit ovat käytössä. Mutta ei lähdetä jakamaan sillä, että molemmilta hakijoilta voisi hakea, eikä myöskään sillä, että kaksi perättäistä hakemusta, niin ei tässä vaiheessa ole mahdollista. Selvä asia. Sitten täällä on tämmöinen aika tekninen tai nopea kysymys. Voiko ELY-keskukselle tehtyä hakemusta muuttaa netissä? Haluaisin lisätä RASTin kohtaan. Haluan avustuksen maksettavaksi etumaksuna. Kyllä voi. Siinä vaiheessa, kun hankekäsittelijä palauttaa sen asiakkaalle, niin siinä vaiheessa. Mutta meillä on semmoinen ruuhka siellä nyt, että läheskään kaikkia hakemuksia ei ole pystytty kirjaamaan. Siinä vaiheessa, kun se tulee käsittelyyn, niin se on mahdollista tehdä, ja meiltä kyllä varmasti tämäkin asia kysytään, että onko asiakas tarkoittanut sen etukäteismaksun siihen, että siitä ei tarvitse olla huolissaan. Kiitos tästä vastauksesta. Sitten kysytään tästä, mistä meillä oli viime webinaarissa myöskin keskustelua, eli tämä de minimis konsernakohtainen raja, niin onko siitä jotain uutisia tuolla chatissa, ehditkin Jukka siihen kiitoksia vastata, mutta vastataan tässä vielä kaikille kuulijoille. Valitettavasti ei tällä hetkellä ole tarkempaa tietoa vielä. Juuri näin. Ja sitten tuossa vielä yksi yritys kysyi myöskin sitä, että mistä voisi suoraan selvittää, paljonko yritys on saanut de minimis tukea. Meinasin jo tuohon kirjoittaa tuohon kenttään, että se on yrityksen vastuulla seurata sitä piikkiä, että kuinka paljon sinne tullut, mutta kyllä mekin siinä vaiheessa, kun hakemusta käsitellään tai asiakas sitä miettii, niin kyllä me nyt ollaan autettu sen verran, että ollaan voitu katsoa, että me nähdään Finveran, Business Finlandin ja ELY-keskuksen de minimis tuet, että josta ne suurimmat osuudet niin kuin koostuu. Että siinä kautta ollaan palveltu asiakasta. Juuri näin. Yrityksen täytyy se itse pitää kirja siitä. Sitten kysytään verkkokaupasta, se on varmasti hyvin suosittu, siitä tulikin jo Sinin puheenvuorossa siellä aikaisemmin kommenttia. Haluatko Jukka myöskin sanoa, että miten teillä tämä ELY-kanava puoli ELY-keskuksen puolella niin hoituu? Sama tulkinta, koska kyse on de minimis tuesta, niin selvittely käy, mutta itse rakentaminen ei. Sitten täällä on tämmöinen ehkä vähän niin kuin tavallaan yksityiskohtainen kysymys, mutta täsmentää paremmin näitä rajoja. Eli täällä on kysymystä, 20 kysymystä siitä, että tuki ja apu yrityksille, joilla on 1-5 henkilöä ja sitten yli 5 henkilöä työllistäville yrityksille, niin tämmöinen yleinen kysymys, että onko siinä muuta eroa näissä tukimuodoissa ELYllä ja Business Finlandilla kuin tämä työntekijäraja. No tosiaan siinä nyt äsken kyllä teidän esityksessä tuli niitä eroja myöskin jo hyvin näkyviin. Mutta sitten myöskin tämä tarkempi kysymys tässä, että täällä on jouduttu ilmeisesti, jossakin yrityksessä on ollut 6 työntekijää ja sitten on purettu 1 työntekijän työsuhde ja nyt onkin sitten vain 5 henkilöä. Että voitte varmaan kommentoida yleisesti tähän rajaan, että kuinka tiukka se raja on, miten se lasketaan. No mä voin siihen osaltani kommentoida ja Jukka varmaan jatkaa, että kyllä tuossa niin kuin asiakasystävällisiä pyritään olemaan, että päälinja ehdottomasti se, että 1-5 henkeä työllistävät ELYlle ja siitä ylöspäin sitten meille. Mutta jos on esimerkiksi jatkorahoituksesta kyse ja noin lähellä, niin en näe sitä nyt minä isona ongelmana hakea sitten samasta organisaatiosta, että sillä tavalla ei ole tarkoitus lähteä ketään pompottelemaan paikasta toiseen. Kiitos tästä. Sitten tulee kysymyksiä tästä hakuprosessista.
Onko määritelty, millä aikajänteellä projekti pitää aloittaa, jos saa positiivisen rahoituspäätöksen, ja sitten ylipäätäänkin kysytään täällä nyt sitä, että mikä on tällä hetkellä näihin rahoituspäätöksiin menevä aika, ja tähän voi tietenkin lyhyesti nopeasti jokainen kommentoida. No, rahoituspäätöksiin kuluvasta ajasta valitettavasti en pysty, enkä voi enkä saakaan oikein kommentoida, että niitä saapumisjärjestyksessä käsitellään, ja kuten viimeksi taisin mainita siitä, että osalla, jos siellä on kaikki kriteerit kunnossa, mitkä heti siitä nopeasti näkee, niin käsittely voi olla hyvinkin nopea, mutta sitten jos tarvii täydennyspyyntöjä tehdä ja niiden täyttämiseen antaa aikaa, niin sitten käsittely kestää pikkusen kauemmin, mutta kyllä siellä jono on, mutta niin paljon, meitä on paljon käsittelijöitä tällä hetkellä, ja kaikki tekee niin reippaasti kuin vaan suinkin pystytään, eli nopeasti yritetään toimia, mutta tarkempia aikoja ei valitettavasti ole. Ja vastaatko nopeita vielä tähän, että voiko suunnitellut toimet aloittaa jo hakemuksen aikana? Kustannuksia pystyy kerryttämään omalla riskillä siitä päivämäärästä lähtien, kun se hakemus on jätetty, mutta esimerkiksi ostopalveluihin liittyen, niin tämmöinen purkulauseke siellä pitää sitten olla, mutta periaatteessa omalla vastuulla pystyy siitä jättöpäivästä asti aloittamaan. Sitten vielä tarkennuskysymys Business Finlandille Sinille juuri, niin maksetaanko Business Finlandin avustukset etukäteismaksuina aina, vai pitääkö sitä pyytää erikseen? Siitä maksetaan 70% ennakkona. Ei tarvitse pyytää erikseen. Meillä on vielä mahdollisuus ilmeisesti ainakin yhteen kysymykseen, niin tässä Tommi, on tullut kysymystä. Tommi, mä voin tuosta, että meillä on samat kriteerit tuossa, mitä Sini kertoi tuossa edellä noista asioista tähän kysymykseen liittyen tuon edelliseen puheenvuoroon. Joo, kiitoksia Jukka. Ja Finveran osalta se on varmaan selvä, kun pankit hoitaa, niin tavallaan se käsittely, onko siihen jotain kommenttia vielä? No, pienemmät rahoitustarpeet aina sinne 150 000 asti Finveran 80% takaus on pystytty muutaman työpäivän sisällä käsittelemään, ja hyvin nopeasti myös nuo tuonne miljoonaan asti 80% takaukset, niin samoin, jos kaikki tiedot on kunnossa, niin muutama työpäivä. Sitten mitä isommat ja monimutkaisemmat tarpeet, niin pitää varautua pitempään käsittelyaikaan. Ja ehkä tämmöinen yksi kysymys, tämä on nyt toki hyvin iso kysymys sitten vielä, mutta täällä on kommentti tai kysymys, että rahoitus näyttää onnistuvan, mutta onko konkreettista, jolla yritys saisi tukea ilman lainan hakemista? Eli tämä nyt varmaan viittaa tähän yleiseen keskusteluun tästä lainapainotteisuudesta ylipäätään, mutta haluatteko vielä joku teistä niin kommentoida lyhyesti tätä yleistä keskustelupointtia? No, mä voisin Finveran puolesta, kun mehän taataan pankin myöntämiä lainoja, että se laina ei todellakaan aina ole oikea lääke, jos yritys on jo raskaassa velkakuormassa ennen tätä kriisiä, eli silloin pitää katsoa noita muita keinoja ja rahoitukselta myös sitten pääpaino kohdistaa tuohon mahdollisiin avustuksiin. Ja vielä mahtui yksi nopea kysymys tähän loppuun tähän sessioon, niin onko parempi jättää vain pelkkä hakemus eikä yrittää käydä sitä ensin läpi jonkun asiantuntijan kanssa? Ennen kriisiä oli tapana käydä läpi ja sitten hakemus sisään. Ja tämä on varmaan ainakin nyt ELY-keskukselle, mutta miksei varmaan Business Finlandillekin. No, jos mä kerkeen tästä aloittaa, niin voin kommentoida meidän osalta ihan suoraan, että ei käydä etukäteen läpi näitä hakemuksia. On valtava määrä, ja tässä tapauksessa mennään vaan sillä, että suoraan asiointipalveluun, niin homma lähtee sillä käyntiin. Sama ELY-keskuksessa. Kiitoksia. Tässä tämä kysymyssessio tässä välissä. Paljon tuli kysymyksiä, tehokkaasti ehditte vastata tuolla chatissa, niin otamme lisää kysymyksiä vastaan. Asiantuntijat pyrkii vastaamaan siinä myöskin chatin kautta, ja meillä on sitten uusi vastaussessio sitten tämän seuraavan osion jälkeen. Niin kiitoksia tässä vaiheessa kaikille kysyjille, ja jatketaan aktiivisesti eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia kaikille. Jatketaan tosiaan eteenpäin, niin kuin Tommi sanoi, ja seuraavana meillä on vuorossa Riku Immonen Pirkanmaan TE-toimistosta, ja hän kertoo yrittäjän työttömyysturvasta tässä kriisin aikana.
Joo, nyt tässä alkaa tästä näin sitten eteenpäin mun vuoroni. Aamupäivää kaikille, ja yrittäjän työttömyysturva-asia on nyt uusi juttu, ja siitä tässä kerron. Mennään heti sitten eteenpäin. Tässä nyt on karkea kaavio, miten olen tämän piirtänyt, eli yrittäjän työttömyysprosessi normaalistihan tarkoittaa sitä, että minulla on yritystoimintaa maininta työnhakijalla siellä hakemuksessa, niin silloin me aloitetaan normaalisti, siis vanhaan aikaan tehdään selvityspyyntö, että onko se yritystoiminta lopetettu, ja se olisi pitänyt olla lopetettu. Ja yleensä tässä sitten erilaiset kupongit vaihtaa omistajansa, ja siinä kestää sitten aikansa, ja meillä on se 4 viikon käsittelyaika siinä vaiheessa, kun tämmöinen tulee, ja se aika aina lähtee eteenpäin sitä mukaan, kun joudutaan kysymään lisätietoja, ja sitten näiden perusteella tehdään lausunto, että katsotaanko edelleen yrittäjäksi vai eikö sitten ole yrittäjä, ja sitten tulee ne maksut sieltä, miten yrittäjä sitten todetaankaan työttömäksi. Mutta nyt sitten, mikä on tulossa ilmeisesti tänä päivänä, me odotellaan koko ajan lisätietoja näistä ohjeistuksista, sen takia kaikki on tässä vähän epäselvää, mutta nyt tässä on tämä ilmoittautuminen koronan vuoksi. Siinä järjestelmässä ei ihan heti taivu tällaiseen, mutta yritetään saada sinne noin valtakunnallisesti jotain tekstiä, että tämä olisi hyvin yksinkertainen ja selkeä asia, että miten sieltä sitten löydetään näitä henkilöitä. Ja me ollaan nyt jo löydetty niitä näiden hakemusten perusteella ja jätetty jemmaan ja käsittelemättä sellaisen henkilöiden hakemuksia, jotka ovat ilmoittaneet, että koronan vuoksi yritystoiminta on lamaantunut. Mutta sitten se, mitä me toivotaan tässä prosessissa saatavamme, että me tehtäisiin saman tien lausunto hyvin matalalla kynnyksellä, ja sitten maksu tulisi siitä sitten niin kuin mahdollisimman nopeasti, eli nämä selvitysvaiheet jäisi minimiin tai niitä ei olisi ollenkaan. Mutta mennään syvemmälle tähän asiaan seuraavassa diassa. Ja tämä, miten pääsee sitten tällaiseen tilanteeseen, että saisi työttömyysturvaa, niin yrittäjät, joilla on päätoiminen työskentely yrityksessä päättynyt tai se on merkittävästi vähentynyt tämän pandemian takia, ja siihen on selkeät niin kuin perusteet, miksi näin on, tai sitten se tulo, mitä sieltä nyt tulee, eli vielä sitä yritystoimintaa on, mutta se tulo on sen verran vähäinen, että sitäkin voi perusteena käyttää, niin näin sitten näillä kummallakin periaatteella, jommalla kummalla, niin se on mahdollista. Ja tämä on työmarkkinatuen suuruinen, ja se mitä tässä nyt on pyrkinyt poistamaan tästä erilaista kapulakieltä, mutta periaatteessahan tässä muilla työnhakijoilla niin selvitetään erilaisia muita asioita, tarveharkintaa, korotuksia ja muita vastaavia, mutta se tässä suoraviivaistetaan siten, että kaikki yrittäjät on samassa asemassa ja näitä ei tultaisi sitten kysymään. Ja Kela tosiaan on sitten tämä toimija, ja työmarkkinatuki on se laskupohja, miten tämä lasketaan. Luottamusperiaatteella työnhakija ilmoittaa tiedot, ja luottamusperiaatteella näitä ratkaisuja sitten tehdään. Ja tämä laki on määräaikainen ja päättyisi 30.6. Päättyykö se silloin, kun seinään, niin näillä tietoa kyllä, mutta sitten voi olla, että tähän tulee jatkoa, mutta sitä jatkosta tietenkin aina ilmoitetaan erikseen. Eli tämä nyt lähtee tässä sitten voimaan ja pitäisi olla. Mä en ole nyt nähnyt tässä vähän, on tutkinut yön aikana, ei ole tullut mitään sellaista, ainakaan sähköpostiin popsahtanut tietoa, missä tämä ratkaisu menee. Mennään eteenpäin. Ja normaalistihan tässä sitten tosiaan edellytetään sitä, että yritystoiminta lopetetaan ja koko ajan työtä haetaan, mutta näitä nyt ei sitten edellytetä. Ja sitten sellaisia asioita, mitä normaalisti selvitetään, niin yritetään suoraviivaistaa, että ei esimerkiksi nuoret, jotka ovat yritystoimintaa harrastaneet tai yrittäjiä olleet, niin sieltä ei tutkita sitten sellaisia asioita kuin onko esimerkiksi tutkintoa tai onko tietenkään yritystoimintaa keneltäkään, mutta sitten siellä saattaa olla jotain karenssia tai muita, jotka periaatteessa historiatietona sitten vaikuttaa, niin näitä ei niiltä henkilöitä, että kaikki, jotka tämän perusteella tulevat työnhakijoiksi, niin heitä sitten kohdellaan tasavertaisesti ja näitä asioita ei siis katsota. Mutta sitten tästä työstä kieltäytymistä ja näitä työllistymissuunnitelmaan liittyviä asioita, mitä siellä saattaa ohjeissa lukea, niin näitä ei myöskään kysellä, eli ei voi tulla määräaikaa, eli karenssia, että hyvin matalalla kynnyksellä voi sitten näitä
ilmoituksia siis tehdä, tämä on se idea. Sitten seuraava. Ja nyt sitten ilmoittautumiset käynti, eli tämä ilmoittautuminen on nytten sitten se tärkeä asia, eli hakeutuu työnhakijaksi. Ja sitä voi sitten takautuvastikin tehdä, vaikka työnhaku ei olisikaan ollut voimassa, eli tämä edellytykset sitten täyttyy. Ja työnhakijan on annettava, tässä on nyt vähän semmoisia ohjepuutoksia tietenkin vielä, kun niitä ei ole ollenkaan, eli miten vakava tai nämä rajoitukset ja muut on vaikuttaneet tähän työn tekemiseen, mutta tietenkin on niin, että pandemia ei vaikuta kaikkiin toimialoihin. Ja tämä on just se asia, että mitä me toivotaan meidän henkilökunnallemme selkeitä ohjeita, että tässä olisi tosiaan hyvin niin kuin liiniä tämä asia. Ja sitten tuossa on, että jos arvioidaan, että tätä voidaan myös arvioida uudelleen. Mutta sitten sitä paitsi, että jos sitten työtä tarjotaan, eli henkilö on työttömänä ja hakee, tai on meillä työnhakijana, niin sitten sitä työtä on vastaan otettava. Ja sitten siinä myöskin sitten, että jos sieltä työstä sitten irtisanoutuu tai käyttäytyy huonosti, niin sitten sieltä sitten taas se työttömyysturvaetuus onkin sitten toisenlainen, eli siellä sitten niin tutkitaan ne asiat, että minkä takia on esimerkiksi irtisanoutunut tai irtisanottu, niin tällä tavalla sitten se yrittäjä työttömyysturvan asia niin häviää sinne taustalle ja tämä alkaa dominoimaan sitä juttua, mutta en nyt tässä pelkotiloja ala luotsimaan, vaan toivoisin nimenomaan, että kun tätä työtä kuitenkin tässä on kriittisiä toimialoja, jotka kärsii työvoimapulasta, että tähän myöskin sitten kaikki lähtisivät liikkeelle osaamisensa mukaan. Mennään eteenpäin. Sitten muita tukia voi olla yrityksillä, niin kuin tässäkin on keskusteltu näistä, niin ne, jotka liittyy yritystoimintaan yleensä, niin niitä ei ajatella sillä tavalla, että ne vaikuttaisi tähän asiaan, koska ne eivät ole henkilökohtaisia tukia. Ja tämä kuntien maksama tuki taas, mikä tässä nyt on sitten esillä, niin se taas voi olla myöskin henkilön toimeentuloon liittyvä tuki, niin sillä tavalla se sitten vaikuttaa. Ja sitten sellainen kysymysmerkki, mikä meillä on ollut tässä, mikä on valtakunnallisessa käsittelyssä, on tämä starttiraha, joka on aloittaville yrityksille, niin sitä pyritään tällä hetkellä katsoa, että miten me saataisiin sitä starttirahasta sellainen, että se ei turhaan kuluisi, vaan että sitäkin voisi sitten käyttää niin, että se starttiraha pystyttäisiin vaikkapa katkomaan välillä niin, että se kausi ei siitä lyhenisi, mutta siitä keskustellaan huomenna seuraavan kerran valtakunnallisesti. Toimintaohjeet lyhyesti, ilmoittaudu sähköisesti, eli asiointi paperilla on vanhanaikaista, eikä varmaan kauheasti sitä tehdä. Meillä käy hyvin vähän paperihakemuksilla ihmisiä. Ja sitten, jos olet kuitenkin hakenut sitä työttömyysturvaa ja siitä on tullut kyselyitä siitä, että no mitäs tämä nyt sitten on, että sillä normaalilla tavalla, niin kuin tuossa aluksi mainitsin, että oletko lopettanut yritystoimintasi vai mikä on, niin sitten tämä selvityspyyntö, mikä meiltä kenties on osalle henkilöistä jo tullut, osa me ollaan jätetty jemmaan, kun ollaan huomattu tämä asia, että sitä ei kenties tarvitse lähettää, niin sitten se selvityspyyntöön vastaaminen ja perusteena korona, niin se kannattaa tehdä. Tietotilanteessa heti ensivaiheessa, niin kuin tässä mainittiin, nämä tiedot, tulojen pienentyminen, kaikki tämä, niin niistä heti ensimmäisessä vaiheessa tieto, niin että sitä ei tarvitse alkaa kaivelemaan ja kyseleen, tulot pienentyneet tai että toiminta loppuu ja minkä takia se on loppunut. Tietojärjestelmät tosiaan raahaa perässä, mutta toivotaan, että sinne tulee jotain ohjeistuksia tai ylipäätään saadaan sellaisia ohjeistuksia, jotka tätä prosessia kuvaa paremmin, nyt puhun valtakunnallisesta tasosta. Meillä on jonoja, meillä on palvelulupauksia, joista me joudutaan liisimään, niin kuin kaikki muutkin organisaatiot, jotka näiden asioiden kanssa on tekemisissä, niin siellä hyväksykää tämä asia ja antakaa armoa niissä tekemisissä.
Kelassa kaikilla maksajilla, kassoilla on jonoja. Ja sitten huoli siitä, että niitä ei koskaan maksettaisi, niin tilapäinen kassakriisi kyllä, mutta se sitten tulee takautuvasti maksettavaksi. Ja jälleen niitä yhteydenottojen määrä, niin meillä on 1 000 per päivä, eli se kanssa siinä, niin kanssa vähän siihen luottamusta, että hommia hoidetaan. Oliko siinä sitten viimeinen dia multa, että tuonne sitten räpsin, tässä on parit linkit, mä räpsin sitten vastauksia tuonne tai vastaan suullisesti kun sen aikaa. Kiitos, tässä oli suutinen. Kiitoksia oikein paljon Rikulle. Ja mennään ohjelmassa sitten saman tien eteenpäin. Ja kysymykset tosiaan tulee näistäkin osioista sitten vielä vähän myöhemmin. Seuraavana meillä on vuorossa Irene Impiö Tampereen kaupungilta kertomassa sitten kuntien jakamasta yksinyrittäjän avustuksesta kriisitilanteessa. Tervehdys kaikille. Joo, tosiaan olen Impiö Irene ja toimin kasvupalvelun johtajana Tampereen kaupungissa. Mä kerron nyt tässä hyvin valmisteluvaiheessa olevasta kuntien myöntämästä tuesta yksinyrittäjille. Tätä tukea valmistelee ja sen valmistelusta vastaa tällä hetkellä työ- ja elinkeinoministeriö ja Kuntaliitto. Ja tosiaan sanonkin, että kerron nyt valmistelun aikana tiedotettuja asioita hyvin pitkälti ministeri Lintilän esille nostamia asioita. Ja nämä on sellaisia kysymyksiä, jotka voi vielä muuttua tässä matkan varrella, että pidetään hieman oikeutta näihin muutoksiin. Vähän tähän liittyen niin me ollaan Business Tampereen kanssa nyt yhdessä pohdittu, että pidettäisiin jo ensi viikolla heti seuraava tähän yksinyrittäjien tukeen ja ehkä työttömyysturvaan liittyen niin tämmöinen webinaari, missä sitten meillä todennäköisesti on jo huomattavan paljon enemmän kerrottavaa. Otetaan se ensimmäinen dia siitä. Tämä ensimmäinen kuva on mun mielestä hyvä koontikuva näistä kaikista korona-aikaisista tuen myöntäjistä ja niin kuin eri yritysryhmittäin. Ja nyt sitten tosiaan erittäin tärkeänä lisänä on tulossa tämä yksinyrittäjien tuki. Otetaan seuraava. Meillä on sellainen odotus, että valtioneuvosto hyväksynee asetuksen yksinyrittäjän tukemisen tarkoitetusta valtioneuvoston avustuksesta kunnille nyt sitten huomenna, jonka jälkeen hakukunnista pyritään avaamaan mahdollisimman pian. Tullaan saamaan tähän ohjeet ja valmis hakulomakepohja ja se työjako on tosiaan niin, että nämä tulee sieltä työ- ja elinkeinoministeriöstä ja sitten tämä tiedotusvastuu ja tuen myöntövastuu on kunnilla. Tähän on varattu tällä hetkellä 100 miljoonaa euroa ja tuen suuruudesta on pidetty esillä tätä 2000 euroa. Ja tämä haku tapahtuisi nimenomaan tämän yrityksen sijaintikunnasta, ja tämä myönnetään yksinyrittäjän toiminnan harjoittamisesta johtuvien menojen kattamiseen. Ja meillä on tavoite pyrkiä avaamaan tämä niin pian kuin mahdollista, ja ollaan pidetty esillä tätä huhtikuun puolen väliä, eli heti kun saadaan ohjeet. Mennään seuraavaan diaan. No kenelle tätä tukea nyt on sitten tällä hetkellä valmistelussa suunnattu, niin tukea voi hakea yksin taloudellista toimintaa harjoittava Suomessa toimiva päätoiminen yrittäjä ja riippumatta toiminnan oikeudellisesta muodosta ja rahoitustavasta. Ja se yksinyrittäjäksi on nyt tässä valmisteluvaiheessa määritelty nimenomaan yrittäjä tai ammatinharjoittaja, jolla ei ole palveluksessaan palkattua työvoimaa, ja tässä mukaan lukien sitten freelancer-yrittäjät. Tämän avustuksen myöntämisen ehdoksi on nostettu, että yksinyrittäjä osoittaa merkittävää heikennystä taloudelliseen tilanteeseen ja liikevaihdon alenemaa ja liittyen nimenomaan tähän koronaviruksen niin kuin tähän kriisitilanteeseen. Ja tämä tuki olisi harkinnanvarainen ja sitten sitä ei voitaisi myöntää silloin, jos yritys on ollut jo taloudellisissa vaikeuksissa ennen koronakriisiä, mutta tähän voisi ehkä sanoa, että myöskin näihin tilanteisiin on sitten muita palveluita olemassa, kuten esimerkiksi Yritys Suomen tämä talousapupalvelu. Ja tukea ei voitaisiin myöskään myöntää, jos on verovelkoja. Otetaan seuraava. No, aikataulusta tiedetään sen verran, että tästä avustusta voitaisiin maksaa nyt tuolta maaliskuun alusta niin elokuun loppuun, ja sitä voisi hakea sinne syyskuun loppuun saakka.
ja myöskin niin kuin tuossa Riku edellisessä puheenvuorossaan kertoi, niin nyt tässä valmistelussa on nostettu esille, että tämä yksinyrittäjä voisi hakea myöskin samanaikaisesti työttömyysturvaa, ja sitten se otettaisiin huomioon siellä haettaessa sitä työttömyysturvaa, eli maksaa, ja sitten niin kuin katsoisi ne yksityiskohdat. Ja nämä yksityiskohdat, mitkä tähän asiaan liittyy, niin varmaan juuri sitten tulee tarkentumaan tämän ja ensi viikon aikana. Seuraava dia vielä. Tähän mä laitoin nyt kootusti näitä myöntökriteereitä, että mihin tilanteeseen tätä on nyt tarkoitettu. Eli niille yksin yrittäjille, joilla on päätoimista yritystoimintaa, ei ole verovelkoja tai yrityksessä on ollut kannattavaa toimintaa ennen koronakriisiä ja sitten on todettu koronavaikutus, eli heikentynyt taloudellinen tilanne. Ja sitten vielä viimeiseen diaan. Mikä varmaan kiinnostaa kaikkia, että kun tämä on näin valmisteluvaiheessa, niin mistä tästä sitten tiedotetaan seuraavaksi, niin mun neuvo on, että kannattaa seurata sitä oman kunnan viestintää tai juuri sen kunnan viestintää, missä tämä yritys on niin kuin, olemassa ja tiedän, että useissa kunnissa on myöskin ihan omia sivuja tähän yritysten kriisitukeen liittyen ja ne on hyvin monessa paikkaa vielä työn alla. Ja tosiaan mainitsinkin tuosta, että meillä on ajatus, että me voitaisiin pitää jo ensi viikolla heti webinaari tästä, missä käydään läpi nyt nämä yksityiskohdat. Tiedän, että tulee varmaan täälläkin chatissa paljon yksityiskohtaisia kysymyksiä, mihin ei voi vielä antaa vastauksia, koska ne voi vielä muuttua matkan varrella. Ja sitten ehkä semmoinen aika tärkeä asia on, että me ollaan Pirkanmaan kunnat tekemässä hyvin tiivistä yhteistyötä tässä yksinyrittäjätuessa. Niitä kysymyksiä tulee valtavasti jokaiseen kuntaan ja uskoisin, että kun se hakemus käynnistyy, niin myöskin siihen liittyviä kysymyksiä nousee, niin me ollaan todettu, että on järkevää tehdä yhteistä neuvontaa ja opastusta ja tulla niin kuin tämmöistä yhteistä puhelinpalvelua siihen järjestämään ja se aukeaa tässä asia sen jälkeen ja siitä sitten tiedotetaan heti, kun se asetus on hyväksytty, niin tiedetään myöskin, että mitä kaikkea asioita niin kun sitten sieltä voi mahdollisesti nostaa esille. Ja sen lisäksi meillä on tulossa yhteinen tuenhakujärjestelmä ja yleinen tiedotussivu, että me pyritään tekemään tämä mahdollisimman yksinkertaiseksi ja helpoksi pirkanmaalaisille yksinyrittäjille. Ja tämä tietysti aukeaa sitten siellä huhtikuun puolessa välissä heti, kun saadaan ne tarkemmat ohjeet. Tampereen osalta, kun Tamperetta tässä edustan, niin kerron, että tiedotus tullaan niin kuin avaamaan ja siellä tehdään koko ajan työtä tämän eteen ja onkin jo sitä tietoa, mitä tässä vaiheessa pystytään jakamaan ja me tullaan niin kuin siihen meidän omalle www.tampere.fi-etusivulle niin rakentaa ihan oma mainos näille kaikille yrittäjien tukiasioille. Tässä kootusti kiitoksia. Kiitoksia paljon Iränelle. Ja meillä on vielä täällä viimeinen puhuja sitten jäljellä, eli Pasi Mäkinen. Ja Pasi tulee kertomaan meille Pirkanmaan yhteisestä kriisitukipalvelusta ja edustaa Pirkanmaan yrittäjiä. Joo, hyvät yrittäjät, terveisiä täältä yrittäjäjärjestöstäkin. Mennäänkö seuraavaan slaidiin? Mä oon koonnut nyt tähän tämmöisiä Pirkanmaata koskevia neuvontapalveluita, joista yrittäjä saa tukea lähes kaikkiin kysymyksiin, niin kuin tämä käytäntö on tässä osoittanut. Tämä yhteinen kriisineuvonta on tosiaan työn alla, ja tuossa niin kuin Irene äsken sanoi, niin meille tulee siihen varmaan yhteinen pirkanmaalainen puhelinneuvonta, heti kun sitten tämä yksinyrittäjän tuki on saatu selville ja saatu päätökset siitä, että minkälainen prosessi ja minkälainen kuvio siitä on tulossa. Keskeistä tällä hetkellä meille tulee melko suuri määrä puheluita koko ajan ja yrittäjät kysyy kaikenlaisia neuvoja. Aika pitkälle liittyvät näihin juuri edellä puhuttuun rahoitukseen sekä työsuhteisiin. Lomauttaminen on ollut keskeinen asia, vuokranalennukset on ollut kysymyksiä, miten niitä voidaan hoitaa. Meille tulee paljon kysymyksiä myöskin sitten yrittäjän jaksamisesta ja sitten ihan käytännön arkisia asioita. Meillä Pirkanmaan yrittäjissä tuossa puhelinnumero on meidän neuvontapalvelu. Meillä on noin 30 pääasiassa asianajajia, jotka on meidän tässä neuvontarenkaassa
ja sieltä saa kaikenlaista apua, asiantuntija-apua niihin yrittäjän arkisiin ongelmiin. Meillä on myöskin käytössä kaikilla meidän pirkanmaalaisilla yrityksillä, ja nyt tosiaan tämä ei ole enää edellyttänyt sitä jäsenyyttä, niin kuin taas vähän toisina aikoina, niin myöskin Suomen yrittäjien neuvontapalvelu, tuossa on myöskin puhelinnumero, siellä on 200 asiantuntijaa, josta sitten näitä vastaavia arkisia neuvoja saadaan. Käytäntö on siis se, että kun meille soittaa, niin me yleensä annetaan täältä kahden asiantuntijan nimi, josta sitten yrittäjä voi valita, kumpaan on yhteydessä. Toki meillä on valtava tietomäärä myöskin näistä eri asioista täällä toimistolla, eli valtaosa niistä puheluista, mitä tulee, niin me pystytään täältä neuvoa. Me ollaan rakentamassa myöskin, ja meillä itse asiassa toivotaan, että jos tästäkin kuulijoista joku on kiinnostunut, niin meillä on tämmöinen mentorisipalvelu, joka tulee tarjoon jatkossakin niin yrittäjälle mentorin, joka on sitten tukena yrittäjän niissä ongelmissa tässä, ei pelkästään tässä koronakriisin aikana, vaan sitten ihan muutenkin. Meillä on aika vakaa usko siihen, että nyt kun tämä rahoituskriisi, mikä tässä oikeastaan tämä korona on aiheuttanut, niin se rahoitus tulee myöskin aiheuttaa yrittäjälle sitten niitä jaksamisen ongelmia. Meillä on ollut jo 3,5 vuotta yhdessä Pirkanmaan yrityskummien kanssa niin sanottu tukipalvelu, jonka toimintamalli, tai jos sanotaan, että ensin, että ketä siinä mukana on, niin tosiaan Pirkanmaan yrittäjät, Pirkanmaan yrityskummit, ja sitten siinä on mukana Kela, siinä on verottaja, siinä on mukana kaupungin sosiaalitoimi, siinä on velkaneuvonta, Finvera, Nordea, osuuspankki on ollut mukana, ELY-keskus, TE-toimisto, sitten siinä on Suomen mielenterveysseura tai nykyisin Mieli ry, siinä on seurakunnat, siinä on syöpäyhdistys ollut mukana ja sitten A-kilta. Tämä idea on siinä se, että kun yrittäjä soittaa tuohon ruudulla näkevään numeroon tai ottaa meidän sivuilta löytyvän nettiyhteyden kautta yhteyttä, niin Pirkanmaan yrityskummista kaksi kokenutta yrityskummia tekee niin sanottu klinikan, jossa yrittäjän tilanne kartoitetaan ja toinen kummi näistä lähtee yrittäjän tukihenkilöksi ja lähtee purkaan sitä ongelmaa tämän yhdessä tämän verkoston kanssa. Kaikissa niissä edellä mainituissa organisaatioissa on kasvot, eli meillä on yhteiset henkilöt, ja sitä kautta me pystytään ohjaamaan meihin yhteydessä olevia yrittäjiä tässä verkostossa. Mitä tahansa kysymyksiä ja mitä asia askarruttaa, niin me ollaan kyllä Pirkanmaan yrittäjissä nyt varauduttu vastailemaan, ja meillä on aika paljon tietoa erilaisiin yritysten haasteisiin. Oikeastaan lyhyesti tässä kiitoksia ja jaksamista kaikille yrittäjille. Kiitoksia vielä Pasille tästä puheenvuorosta. Ja nyt tosiaan, jos sinne chattiin on tullut kysymyksiä vielä koskien nimenomaan yrittäjän työttömyysturvaa ja yksin yrittäjien avustusta, niin Business Tampereen Noora ja Tommi käy sitten niitä vielä läpi. Tervehdys jälleen tältä chatin puolelta, niin työttömyysturvasta on tullut hyvinkin paljon kysymyksiä ja sitten muutamia kysymyksiä yksinyrittäjän tuesta. Käydään tästä järjestyksessä, eli otetaan työttömyysturvaan liittyvät kysymykset Riku Immoselle TE-toimistolle ensin. Miten niiden yrittäjien työttömyysturvan maksaminen, jotka kuuluvat yrittäjien työttömyyskassaan? Jaa. Meidän saamiemme tietojen mukaan ne, jotka kuuluu työttömyyskassaan, niin niiden asiat hoidettaisiin sieltä kassan kautta. Tämä on nyt tämänhetkinen tieto. Mutta sitten taas tässä ministeriön
ohjeistuksessa, mistä tämäkin on poimittu, niin tässä ei mainita asiasta mitään. Että ennakkotieto on, että se tulisi sieltä kassan kautta. Mutta mä en ole tästä asiasta ihan varma sen takia, että tämä Kelan juttukin on tällä tavalla tasapäistetty, niin kuin mainitsin tuosta erilaisista korvauksista tai lisäkorvauksista ja muista, mutta tästä ei puhuttu sanaakaan. Mutta kannattaa sen kassan kautta varmaan lähteä sitten liikkeelle, tai sinnehän ne meidän paperimme menee, että mikä se maksaja on, että siitä ei tarvitse niinku huolehtia oikeastaan. Niin, eli onko ohje olla nyt sitten suoraan kassaan yhteydessä tässä? Ei vaan meihin, eli me hoidetaan se asia ja katsotaan meidän kautta, että ei tarvitse tehdä tässä asiassa, koska me aina katsotaan työnhakijoiden osalta, että mikä se maksaja on, ja sinne se asia sitten menee eteenpäin. Jos jotain tulee tenkkapuolta, niin se menee sitten meidän kautta, ja katsotaan, että asiakas ei tarvitse näitä asioita tietää tai vääntää, mutta mä en uskalla luvata, että se tulee kassan kautta. Kiitos selvennyksestä. Seuraava kysymys. Miten siinä tapauksessa, että yrittäjä jättää nostamatta palkkaa, jotta yritys pystyy maksamaan työntekijöille palkat, niin onko silloin yrittäjä oikeutettu myöskin työttömyysturvaan? Niin, tässä on ensinnäkin tämä ohjeistukset on puutteellisia ja sanon vaan sen, että mitä kuvittelen tapahtuvan on se, että jos yrittäjällä yritystoiminta pyörii, senhän ei tarvitse siis keskeytyä, mutta jos se palkkatulo, mitä itselle maksaa, niin se jää alle tuon rajan, niin saa nykyisten ohjeiden mukaan, niin se pitäisi riittää tähän. Mutta jälleen kerran semmoinen pieni kysymysmerkki, kun ajatellaan esimerkiksi, miten osakeyhtiö toimii, että siellä on juuri se yrittäjän maksava palkka, sehän voi olla niin erilaisia laskennallisia asioita, miten se sitten muodostuukaan, niin tästäkin joudun sitten tekemään lisäkysymyksiä tuonne, ja jälleen kerran, niin kaikissa näissä asioissa korostan, että laittakaa ne hakemukset vireille, niin sitten katsotaan sitten myöhemmin sitä. Mutta nämä selvitykset on hyvin tärkeitä, että teen näin, minulla on tällainen tilanne. Ja ne selvitykset olisi kaikki viimeisen päälle tehty ja meille ettei tarvitsisi lähteä kyselemään. Me toivotaan hyvin selkeitä ohjeita myöskin meidän valtakunnalliselta tasolta meillekin. Tämä selvä, eli prosessi vireille ja tarkat tiedot siihen liitteeksi, niin käsittely helpottuu. Sitten seuraava kysymys, tämä on vähän yksityiskohtaisempi, mutta tämä on varmaan tärkeä käydä tässä yleisesti läpi kuitenkin. Yrityksellä on merkittävä liiketoiminnan heikkeneminen käsillä. Pienen yrityksen osaamista jo luetaan yrittäjäksi, koska on 15% omistus ja johtava asema. Olemme kuitenkin tytäryhtiö isommalle. Onko mahdollisuus lomauttaa ja saada sitten työttömyysturvaa ja koskeeko tämä vain PK-yritystä? Yritysrajaa tässä ei ole, eli puhutaan yrittäjästä, niin aina on yrittäjä juuri se, mikä tuossa rajakin oli, ja silloin se pitäisi olla niin, että silloin kun yritys lomauttaa ja sitten henkilön tulot, tämän kyseisen yrittäjän, joka on siinä yritystoiminnassa mukana, niin se tulot sitten niin kuin pienenee, niin pitäisi olla oikeutettu näin tähän työttömyysturvaan, kuten kaikkien muidenkin. Tämä tytäryhtiöasia on niin kuin vähän hankala kanssa semmoinen, että mä en suoraan sanoen sitten tiedä, miten se sitten menee noin kuviona, mutta jälleen kanssa semmoinen, että onneksi tuolla valtakunnallisessa on sitten, valtakunnallisessa toimijoissa on näin, että mä luulen, että tässä tulee aika isot kysymysvastauspalstat ja pahoittelen, mutta meillä ei ole mitään ohjeita. Tässä oli meidän ohjeet tässä diasetissa. Joo, kiitoksia kuitenkin, että tulitte avoimesti kertomaan sen, että mikä on tässä vaiheessa tiedossa, niin tietoa jaetaan heti lisää, kun sitä on. Sitten enemmän ehkä teknisempi kysymys, mutta oleellinen myös. Jos on maaliskuussa vielä onnistunut maksamaan itselleen palkkaa noin 2000 euroa, niin onko oikeutettu takautuvasti työttömyyskorvaukseen sitten esimerkiksi maaliskuun puolivälistä eteenpäin? Ilmeisesti on tässä kysyjä maksanut alkukuusta palkkaa ja sitten loppukuussa on ollut jo työttömyyttä, niin miten tämä kalenterikuukausi toimii tässä? Niin tuossa ohjeessahan on niin, että tai tässä vaihtoehdoissa on se, että työ on oleellisesti tai toiminta on keskeytetty. Se on toinen vaihtoehto, tai sitten, että palkka tai se työtulo on vähäisempi kuin tuo, niin tällä tiedolla se on niin kuin, tuon osalta on rahamäärä on niin kuin liian suuri, tai sitten yritystoiminta siis jatkuu edelleen, niin se ei ole peruste, ja sitten myöskin tuo summa on liian suuri, jolloin todennäköisesti sitä ei saa. Ja sitten tuossa oli toinen kysymys, jos saan jatkaa samaan, niin siihen, että miten jos muuttuu oleellisesti sitten tässä tämän työttömyyden aikana, niin tulot vaikkapa kasvavat, niin sitten ilmoituksethan niissä tehdään maksajalle, että mitkä ne tulot on. Tämä koskee normaaliakin palkansaajaa siltä osin, että heidän ilmoittavat työssäolopäivät ylipäätään ja sitten he ilmoittavat, mitkä ovat ne muut tulot ja sitten saattaa saada ansiosidonnaista päivärahaa. Mä en tiedä, toteutuuko se tässä vai tuleeko siinä taas se tonne sitten vastaan joka, mutta aina ilmoitetaan maksajalle ne
ja me ilmoitetaan vaan sitä, mitä asiakas on ilmoittanut meille, kun me ollaan se lausunto tehty, niin sitten maksajat katsoo näitä tuloasioita. Näin se menee, ja me tosiaan niin kuin viikon päästä järjestetään ihan tämän takia, kun nämä tiedot ja ohjeet on näin raakileita, niin uusi tilaisuus siitä myöhemmin sitten varmaan kerrotaan tässä tilaisuudessa. Hyvä tietää, että tämä lisätään tiedotusta sitten tässä. Lisäkysymys myös sitten EU- ja etäalueen ulkopuolisista yrittäjistä. Rekisteröityvätkö he myös paperilla TE-toimistoon tässä tilanteessa? Joo, siis sieltä tulleet yrittäjät. EU- ja etäalueen ulkopuoliset yrittäjät. Joo, kaikki yrittäjät rekisteröityy. Nyt on tullut työnhakijapuolelle on tullut myöskin mahdollisuus ilman vahvaa tunnistautumista. Ilmeisesti se on jo voimassa, eli pystyisi tekemään ilmoittautumista. Tämä ongelmahan on se, että ei ole niin kuin mahdollisuutta tai ei ole jotain kortteja tai vahvaan tunnustautumiseen edellytyksiä henkilöasiakkailla, niin heillekin on tullut mahdollisuus nyt sitten ilmoittautua sähköisessä järjestelmässä, mutta nyt sitten nämä yrittäjät, joilla kenties on jotain tämmöisiä vaihtoehtoja, niin mä en tiedä, mikä estää sitten ilmoittautumasta sähköisesti heidänkin siellä. Siis tämähän tarkoittaa periaatteessa, että on jotain henkilöllisyystodistuksia tai kortteja tai muita vastaavia, että pystyy sen tekemään, mutta kannattaa sen nyt käydä katsomassa, että mikä se järjestelmä tällä hetkellä on, että pystyykö siellä sitä asiaa hoitamaan. Kiitoksia Riku näistä vastauksista. Otetaan tässä välissä ainakin yksi kysymys Irenelle kaupungin puolelle, jos osaat vastata tähän kysymykseen. Jos yksinyrittäjä on jo tehnyt verottajan kanssa maksusuunnitelman alkuvuoden veroista, niin estääkö se avustuksen saamisen? Muun muassa tämä kysymys on sellainen, mitä valmistellaan parhaillaan ja päätöstä tästä ei ole vielä varmastikaan tehty, taikka se ei ole ainakaan vielä julkaistu. Yleisesti ottaen on tukien myönnössä niin kun pystytty katsomaan se nimenomaan näin, että jos on se maksusuunnitelma, niin on pystytty myöskin niin kun harkinnanvaraisesti myöntämään. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä asia ei ole vielä ratkaistu, mutta tiedän, että tämä on muun muassa yksi kysymys, mitä tällä hetkellä valmistellaan. Kiitos vastauksesta. Sitten meillä on täällä kommentti, joka ehkä ansaitsee kyllä tulla tässä mainituksi, eli täällä on kommenttia siitä, että miten muualla tapahtuu kuin Suomessa, eli täällä on suoraan siteeraan yrittäjää. Suomessa ollaan hitaita yksinyrittäjien kohdalla. Saksassa yksinyrittäjille annettu tukea heti jopa 5000 euroa ilman mitään erillistä selvitystä, koska virus on se syy. Miten meillä voidaan toimia näin hitaasti? Monella kassa on jo nollilla. Ja tämä liittyy nyt kysymys, myöskin on tullut kysymystä siitä, että näistä käsittelyajoista, että jos käsittelyajat on pitkät, niin tässä kassa kuivuu. Niin tähän voi vastata useampikin henkilö, kuka kokee tämän kysymyksen omakseen. No mä voin sen verran tosiaan tähän sanoa, että varmasti me kaikki ollaan saatu niin kuin vastaavanlaisia kommentteja, että jos kuntien osalta voisi todeta Pirkanmaan kuntien osalta, että me tehdään todella pitkää päivää sen eteen, että me oltaisiin valmiita sitten myöntämään tosi nopealla prosessilla tämä tuki, kun tämä mahdollisuus tulee meille. Mä voisin kommentoida hallinnon puolesta, että tämmöistä lainsäädäntömuutosrumpaa ja näin nopealla aikataululla, mikä liittyy meidänkin toimijoihin ja tähän, mikä tässä on tulossa, en ole ikinä nähnyt eikä varmaan ikinä tule tulemaankaan. Että siinä mielessä tämä tukimäärä, nämä summat, tämä lainsäädäntöasiat ja muut vastaan, että tämä on kyllä ihan niin kuin poikkeuksellinen tilanne ja poikkeuksellisia menetelmiä valtionhallinnon puolelta käytetään. Että mä taas pidän sitä ehkä sellaisena, ja tässä on organisaatioiden niin kuin perässä juoksemista oikeastaan, niin kuin tässä käykin ilmi, että tulee lainsäädäntöä ja ohjeet sitten sen jälkeen, niin tämä onkin aika kova asia, ja myöskin niin kuin perehtyä näihin, omaksua näitä, ja sitten henkilöstö on kovilla, ja työmäärä on aivan valtava meillä, että toivon ymmärrystä tietysti osaltamme. Kiitos tästä. Halutaanko sieltä seminaarin alkupuolelta vielä kommentoida myöskin mahdollisesti, jos siellä on Jukka ja Sinja Langella? Ja jos Jukka on langoilla täällä. Joo, Jukka on langoilla. Tässä oikeastaan noihin edellisiin viitaten, niin ei ole sellaista, totta kai meillä ymmärrystä
on niin kuin yrittäjien suhteen, mutta tota, kuitenkin pitää mennä, niin kuin, että nämä kaikki pykälätkin täyttyy, että tässä kohtaa ei tarve ja sitten tämä muu toiminta, niin ne ei ihan kohtaa toisiansa, että vaikea tilanne. Mutta osaltani voin kanssa sen verran sanoa, että tota, kuulostaa tietenkin todella hyvältä nuo esimerkit tuolta muualta maailmasta, mutta kyllä ainakin tota, olen kuullut myös yrittäjiltä paljon positiivista palautetta siitä, että esimerkiksi Business Finlandilla meni semmoinen noin vuorokausi, kun instrumentit loihdittiin ja siitä vuorokausi, kun ne saatiin tonne tota, hakupalveluun ja siitä vuorokausi, niin ne oli lähestulkoon avattu sitten tota, yrittäjille, että kyllä pidän sitä kyllä todella nopeana, vaikka se ei välttämättä aina sieltä yrittäjän suunnasta siltä tunnu, että aina toivoisi lisääkin nopeutta, mutta kyllä tässä tota, kaikilla on yhteinen agenda ja yhteinen suuri huoli, ja niin nopeasti toimitaan kuin suinkin pystytään, ja varmaan benchmarkataan sitten muualtakin, että mitä muualla on tehty paremmin. Kiitos tästä kierroksesta. Meillä on vielä muutama konkreettinen kysymys mahdollista tässä saada, niin otetaan tästä vielä, jos Jukka siinä on edelleen langoilla, tässä oli vielä tuon edellisenkin session jälkeen, niin tuli täsmennys kysymystä vielä tähän, että onko Elyssä yksinyrittäjille tukea? No vastaus oli kyllä, että kyllä, mutta aloitko siitä vähän kertoa tarkemmin vielä, että millä ehdoilla se yksinyrittäjä voi saada Elystä tukea? Elystä voi saada tukea näiden yritysten kehittämispalvelujen kautta, jota on myöskin nyt vähän ruuvattu tähän häiriötilanteeseen liittyen sillä, että me aikaisemmin se asiakkaan maksama osuus siitä oli se 300 euroa, nyt se on pudotettu 30 euroa ja kone toimii siinä, että me pystytään tekemään niitä päätöksiä. Tämä on konsultointia, että tämä ei ole suoraan rahoitusta yritykselle. Kiitos tästä. Tässä on vielä viimeiset kysymykset, niin otetaan tämä. Tämä on tärkeämpi keissi, mutta tämä on varmasti mielenkiintoinen. Tämä liittyy osa-aikaiseen yrittäjyyteen ja toiminimiyrittäjyyteen. Eli olen majoitusalan toiminimiyrittäjä, jolla on vain yksi niin sanottu nollatuntisopimuksella oleva osa-aikainen työntekijä tällä hetkellä. Kausiluontoisuuden takia töitä hänellä on etupäässä kesälomakuukausina. Mistä haen nyt tukea, kun varauskalenterit ovat lähes tyhjät koko kevääksi? Tämä on varmaan ehkä Rikulle TE-toimiston suuntaan. Niin siis jos hän itse on tota noin, niin jää työttömäksi, niin hän hakee sitten tätä yrittäjän työttömyysturvaa, joka hänen juttunsa sitten niin kuin tota, tai saa siitä sen työttömyysturvan, mutta tähän, että luetaanko hänet yksinyrittäjäksi, niin sitä mä en osaa sanoa, että sitten taas näitä varmaan kuntapuoli tutkii sen kaksitoimisen kanssa. Mä en siihen taas osaa sitä. Sopiiko Tommi vastata, Jukka? Sopii vastata, joo. Joo. Tässä oli tuota, kirjoitus oli yrittäjien sivuilla, oli Satakunnasta tämmöinen vähän vastaavan tyyppinen, oli tämmöinen laivayrittäjä sillä, että tekee noita jokiristeilyjä. Ja tämä tulkinta on vähän haasteellinen. Tässä tapauksessa, kun on vähän epäselvää, miten tulkitaan, siinä ei ole vielä linjausta, niin mä kehottaisin hakemaan tuota ELY-keskuksen puolta sitä avustusta. Ja katsotaan sitten siinä vaiheessa, kun se tulee käsittelyyn, niin meillä on siinä vaiheessa niin kuin tulkinta jo selvä. Tässä on paljon matkailualayrityksiä, joissa on niin kuin vastaava tilanne ja muitakin, niin tota, ettei tule tässä heti kättelyssä tyrmätyksi, niin jos voi toimia näin. Kiitos tästä ehdotuksesta ja varmasti tuli kaikille kuulijoille nyt selväksi. Täällä on nyt paljon kysymyksiä ollut juuri tästä, että mikä on se pienen yrittäjän, yksinyrittäjän, toiminimiyrittäjän, osa-aikaisen yrittäjän rajat ja mistä tukea kannattaa hakea, niin tämä on varmasti nyt sitten jatkoinformaation on paikka. Mutta otetaan nyt tosiaan sitten vielä viimeinen kysymys tässä kysymyssessiossa, niin tuli tuossa vielä chattiin ihan loppuvaiheessa. Tuleeko yrittäjän lomautus ajoittua aikaan ennen 30. kesäkuuta? Jossain taisi lukea näin. Tämä varmaan Rikulle.
Joo, eli se yrittäjä, se työttömyysturva kestää sinne 30.6. saakka, eli nimenomaan niin, että se lomautus, jos se tapahtuu sen jälkeen, niin sitten toimitaan normaalien systeemien mukaan näillä päin, että tässä on aika paljon määräaikaisia lainsäädännön pykäliä, eli yrittäjä pitää olla sitten, jotta se saa, tai tämä on mahdollista 30.6. saakka, ja sen jälkeen, jos tapahtuu lomautuksia, niin jos ei tämä homma jatku, niin sitten mennään ihan niillä vanhoilla säädöksillä ja pykälillä, ja sitten on yrittäjät, aletaan taas kyseleen sitä yritystoimintaa, että onko se päättynyt ja niin edelleen. Kiitos tästä vastauksesta. Nyt ei oteta enää tässä vaiheessa uusia kysymyksiä tähän chattiin. Kiitän omalta osaltani, oli ilo olla mukana tekemässä tätä, ja palvelu jatkuu meidän kaikkien toimijoiden osalta. Mennään loppupuheenvuoroihin. Kiitoksia. No niin, eli ollaan päästy webinaari loppuun, eli tässä vaiheessa haluan esittää isot kiitokset sekä meidän puhujille että webinaaria seuranneille osallistujille. Ja tosiaan, niin kuin on mainittu, niin kaikki nämä esitykset ja vastaukset kysymyksiin löytyvät tuolta Business Tampereen verkkosivujen etusivun kautta löytyvän linkin takaa mahdollisimman nopeasti. Seuraavat webinaarit meillä tosiaan on tarjolla sitten ensi viikolla, eli niin kuin tuossa Riku ja Irene mainitsivat, niin ensi viikon keskiviikkona 15. päivä huhtikuuta meillä aiheena on puhtaasti tähän yksinyrittäjyyteen liittyvät tukirakenteet, eli tämä yksinyrittäjän työttömyysturva sekä yksinyrittäjän tuki. Ja ensi viikon keskiviikkona meillä pitäisi olla sitten tarkempaa tietoa näistä kysymyksistä, jotka tällä hetkellä on avoimena. Ensi viikon keskiviikkona tarkentuu myöskin tieto tuosta Pasin mainitsemasta Pirkanmaan laajuisesta yhteisestä kriisitukipalvelusta yrittäjille. Ensi viikolla on myös toinen webinaari, eli torstaina 16. päivä huhtikuuta järjestämme webinaarin aiheesta sijoitusrahoitus koronakriisissä. Ja siellä meillä on mukana muun muassa Fiban ja muutamia venture capital-yrityksiä. Tervetuloa myös silloin kuulolle. Tällä kokoonpanolla, jolla tänään ollaan oltu webinaarissa, niin seuraava tilaisuus järjestetään 2 viikon kuluttua, eli 22. päivä huhtikuuta myös kello 10. Eli tervetuloa jälleen sitten silloin mukaan kuuntelemaan sen hetkinen ajantasaisin tieto. Lisäksi tähän lopuksi vielä haluan mainita sen, että myös Business Tampere tarjoaa kasvu- ja startup-yritykselle tällä hetkellä tähän kriisiin liittyvää neuvonta-apua, ja meidän apu on koottu tuonne Business Tampereen verkkosivujen etusivulle 3 palvelukokonaisuuteen. Eli sieltä löytyy yleinen neuvonta-apu ja siihen yhteydenottolomake. Me palaamme teille 24 tunnin kuluessa. Sieltä löytyy tiedot meidän kriisiin liittyvästä rahoitusneuvonta-avusta ja sen hankkimisesta ja siihen hakeutumisesta. Ja sinne on tänään myös avattu tällainen maksuttomien konsulttien pro bono-palvelua tarjoava alusta, josta löydätte tiedot sitten konsulteista, jotka näitä maksuttomia palveluja yrityksille tarjoavat. Näiltä osin tosiaan lämmin kiitos vielä kaikille tästä päivästä. Oikein paljon tsemppiä kaikille ja hyvää ja aurinkoista pääsiäistä. Nähdään sitten ensi viikolla. Kiitos, hei hei!